Seurannani täällä on Sitran vanhempi neuvonantaja Oras Tynkkynen. Tämä on ollut ensin kertoa lyhyesti jotain tästä YK:n ilmastokokouksesta. Tätä on pidetty tärkeimpänä ilmastokokouksena sitten Pariisin kokouksen, joka pidettiin 3 vuotta sitten. Ja olennaista on se, että saadaan luotua pelisäännöt tarkemmin sille, että mitä se Pariisin sopimus sitten käytännössä tarkoittaa. Mitä sinun mielestä nyt Suomen pitäisi tehdä ilmastopolitiikassa? IPCC-raportti osoitti, että maailman pitää tehdä todella paljon enemmän päästöjen vähentämiseksi todella paljon nopeammin, ja se koskee myös Suomea. Eli Suomen pitää päivittää omat päästötavoitteensa niin, että ne on Pariisin sopimuksen kanssa linjassa. Ja Sitra julkaisi just hiljakkoin selvityksessä, pohdittiin, että miten tämä voidaan käytännössä toteuttaa. Viesti oli se, että Suomi pystyy tiukentamaan päästötavoitteensa 60% ensi vuosikymmenen loppuun mennessä. Kiitos Oras näistä arvioista.